Morjesta. Me on Kelonova Joelle tuota. Me pelaan potlimit omaa. Tuota, ajattelin aloittaa tämmöisen vlogin pitämisen, että tuntuu, että tarvii vähän jotakin uutta juttua ja niin. Ajattelin sitten aloittaa. Ja joo. Tosiaan tarkoitus olisi varmasti käydä vähän omia käsiä läpi ja sitten erinäistä asioista omasta arjesta kuvata, jos tulee jotakin tiettyjä juttuja niistä. Ja. Tää on tosi komian näköistä. Voin näyttää. Mutta joo, tosiaan uimaalla on menossa ja näitä kattelee. Siellähän ne meikä uimakaverit jo oottaa. Elikkä avaanto. Talviuinti on alkanut harrastamaan ja nyt noin puoli vuotta alkanut aktiivisesti käymään. Se on kyllä ollut yksi asia, mistä ei ollut ihan fiiliksissä ja muuta. Täällä on luonto tosi kauniina nytte. Ja sitten kun veet alkoi jäähtymään, niin sitten siirryin tänne Oulujokkeen, niin täälläkin on käynyt sitten se pari kertaa viikossa vähintään säännöllisesti. Ja tää on kyllä, voi sanoa, että yksi parhaita asioita, mitä alkanut tekee. Joo, suosittelen kyllä sullekin testaamaan, mutta tää on ihan huippu. Mutta jees, lähdetäänpä katsomaan. Tosiaan tuosta alkuinsertistä unohtui vähän mainita, että 15 zoomia tulee pelattua tosiaan pääpelinä. Ja jonkun verran sitten normipöytiä, jos no nyt itse harvemmin, mutta jonkun verran myös niitäkin. Joo, ja viime aikoina on pelit mennyt aika huonosti, että on pelannut tosi huonosti, huonoa fokusta jopa. Pientä tilttailua ja muutenkin, mitä ehkä aikaisemmin sitten on ollut, niin. Eipä siinä. Ja minä luulen, että tämä V-logi tulee myös auttaa minua kehittymään pelaajana ja antamaan tiettyä semmoista motivaatiota myös siihen, että ja painaa hommia ja muuta. Eli tosiaan nyt olisi tarkoitus alkaa painaa kunnolla hommia ja tekemään töitä sen pelin eteen. Ja jollain tavalla vituuttanutkin, kun pelannut niin huonosti ja pinreitti tippunut sun muuta, mutta kyllä ihan ansaitusti, että eipä siinä mitään. Tai jees, kuitenkin hyvä pitää pilke silmäkulmassa ja muuta, ettei liian kuten totista ja sillain. Tai joo, se vielä hyvä mainita, että tässä mennään itsellekin tosi epämukavuusalueelle, mutta kuitenkin tuntuu, että se on meikistä hyvä juttu, että mennään sinne epämukavuusalueelle ja tekee vähän niitä juttuja, mitkä vähän pelottaa, niin sieltä sitä kehittyy ja
oppii uusia juttuja ja tällä lailla. Tai joo, olisi tosi kiva, jos näistä olisi jollekin hyötyä tai joku saisi inspiraatiota näitä, että näistä, että tuu varmasti tuu jotakin käsiä pilkkomaan ja mielenkiintoinen myös nähdä, miten sitten itsekin se matkan varrella kehittyy, ja sitten voi jää ihan mukava muisto sitten myöhemminkin muistella näitä. Joo. Ja, elikkä. Suosittelen muuten testaan talviuintia tai kylmäsuihkuja, että varsinkin jos grindaaja haluaa semmoista, tai tuntuu, että on tahmeltä tai muuta, niin voin kyllä sanoa, että sen jälkeen, kun on vaikka käynyt kylmässä suihkussa tai muuta, niin sen jälkeen on kyllä ihan eri fokus alkaa peleille ja muuta. Tai joo, otahan testi. Jees. Kiitos jos katsoit ja tsemppiä peleihin. Palataan tästä. Jes, morjes. Jees, ajattelin tänään käydä pari tämmöistä spottia läpi, mitkä on viime aikoina tuottanut aika paljon vaikeuksia ja on näitä nyt jonkun verran käynyt läpi, että tuntuu, että näissä on tullut vähän sizing-virheitä ja muuta, niin ajattelin sitten breikata nämä nyt tässä. Tässä on pari tämmöistä esimerkkikättä. Eikö alkaisi biini avaa heti UTG:stä, eli heti ihan pidin varmaan parasta rekua vastaan. Että katsotaan. Tai joo, terveistä biinille. Tai joo, tosiaan nämä molemmat spotit on tämmöisiä, että floppi menee tsekkinä, sitten turnilta tulee väriä pöytään, tai flopilla on jo väriä sitten. Niin. Pitäisi miettiä vähän turnilla niitä rangeja, että miten halutaan pelata, halutaanko pieni sizing, iso sizing vai kenties kaksi sizingia vai miten niin yleensäkin halutaan range, niin näissä on ollut tosiaan aika paljon vaikeuksia tullut tehtyä virheitä, niin voisi sitten koittaa nyt breikata nämä. Eli tosiaan floppi menee tsekkinä, sitten turni tulee, pataa ysi, Joo, varmaan tällä SPR, kun vihu ei C-bettaa, niin siellä hyvin harvoin on väriä. Tai värejä rangessa. Niin, mun mielestä tähän halutaan just joku pieni sizingi sitten rangella. Ja voitais lyödä niinku kaksi pareja ja settejä tässä valuena ja suojeluna. Että että me luulen, että niinku ei anneta vihun realisoimillekään esim. AQJ6:lla tai muulla niinku ekuiteja ilmaiseksi, että ja me luulen, että se niinku semmoisella ottaa tässä tosi usein ilmaisen, niin tosiaan halutaan sitten lyödä tähän laajasti ja tuolla. Ja tää meidän käsi on aika hyvä sillä, että meillä on tuo tuplakutari, eli on vielä ekuiteja ja sitten tuo 8S-blokkaa vielä jotakin sen mid-värejäkin tai niinku varmaan sen suurin osta, niin ne harvat värit, mitä silloin, niin varmaan aika usein ne on just jotakin noita mid-värejä, niin sekin blokkaa sitä hyvin. Ja periaatteessa sillä lailla hyvää, niin tää, tai no joo, eipä siinä, tai joo. Eli lyötiin pienesti, ja sieltä tuli maksu. Joo. Ja Riveron Blanco 2. Mun mielestä nyt voitais polarisoida meidän rangeja lyö potilla ja valuuttaa tyyliin suorat plus. Ehkä jotakin jonkun kakkossetinkin ehkä vois, jos on vaikka joku 225. Sillä lailla, että joo. Ja itse asiassa niinkö tää meidän käsi on varmaan aika hyvä tähän bluffiin, että lukataan nyt kakkoseltakin random QJ92 paria ja sitten niinkö tuo S on varmaan tässä aika hyvä blokkeri, niinkö että
runnivihun suoratkin, mitä sillä tähän on, niin okei, joskus ehkä voi olla joku vitos, kuton, ja kutonenkin sä blokaata, mutta niinku tuo runne suurissa niistä suoristakin on niitä S5, mitä vihulla tähän voisi olla, niin tuota... Joo, niin tuo S on varmaan aika hyvä pilliblokkeri, ja sitten tuota... Ja niinku tuo S blokkaa myös jotakin niinku vihun noita 94, 93, 2 ja parajakin, tai niin varmasti enemmän sillä UTG avausrankassa voi just olla vaikka joku AK94, AK93, mutta harvemmin mitään KQ94. Tai sillä lailla, että sen kahden parin kompot varmaan vähenee, kun me blokataan tätä S. Ja se on tässä aika hyvä tuo bluffikortti. Ja joo. Ja toki niin tuo naulu blokkaa sitten vielä, jos jotakin AA-heroikoleja vihulta, että sillai, mutta joo, eipä tässä. Minusta tähänkin vaan halutaan tyyliin bettaa se vähän rang, ettei varmaan mitään. Tai niinkö, ei varmaan haluta hakea mitään check-reissua vielä sillä, että halutaan minun mielestä betata vaan, että vihu tulee vaan niin usein checkaan tähän jotakin. Ja Bratsikin vielä hyvä, että tähän varmasti tulee niin tosi paljon foldeja, nyt kun ei blokata mitään GJX-jäkkää, että niin kuin, vihu varmasti hän voi ottaa just kaikilla GJ-ysellä ton turnin kiinni ja niinkö sillä jotakin räppejä sun muuta ja näin poispäin. Mutta joo, eli lyötin potti ja tuli foldi. Tää oli meistä hyvin, hyvin pelattu. Joo. Niin ja tuota, niin ja yksi mikä tuli mieleen tuosta turnista, niin miksi esim. Niin tässäkin halutaan se pieni saisin, niin sitten, että periaatteessa jos meillä itselläkin on se väri, niin tuota, aika vituun vaikeamman on silläkin saa valueta, jos me lyödään joku iso saisin sillä, että me, niin kuin, silloin kun meilläkin on se väri, me haluttaisiin, että vihu jatkaisi mahdollisimman löysti esim. Niillä openenderillä tai rapeillä, niin senkin takia se, niin kuin, tämä pieni saisin on sitten tässä hyvä. Tai joo, eipä siinä mennä seuraavan kätteen. Jees, otetaan tää kakkoskäsi uusiksi, kun tuli meni tuossa vähän itsellä sanat sekaisin ja tuli pitempiä taukoja, niin koitetaan nyt vähän paremmin ja ytimekkäämmin selittää tämä. Tai joo, eli high-checki avaa, maksetaan floppi-checkinä ja turnilla mietitään. Mun mielestä tähän turniin varmaan voisi olla fine vettää tyylin kahdella sizingilla. Että joku pieni ja sitten ehkä isompi. Ja luulen, että tässä ei hirveästi varmaan kannata checkreissä, että fiilistä vihua aika paljon tähän varmaan checkkaa. En tiedä, lyökö se esim. Jos se checkkaa tuossa flopilla jonkun akkavärin, niin silläkin ehkä saattaa checkata tämän turnin. Ja niinkö sillä. Jos ei varmaan sinun flopin checkbackkään, mutta pärit on niitä, että se blokkaa noita pareja. Tuolla lailla. Mutta joo, niin niin. Itse tässä spotissa me luulin, että vihulla on varmasti vähän enemmän värejä rangissa, mitä tuossa edellisessä. Mutta tota, luulen, että kyllä se tähänkin varmaan niin haluaa aika monet ne seivettä flopilla, kun meilläkin on tähän aika paljon settejä ja kaksia pareja suoria, niin kuin, että miltä se voi saada valueta. Että joo, mutta tuota, minusta tässä varmaan se niinkö voisi just lyödä pienellä sizingilla niinkö suurimman osan väreistä ja tuota, suurimman osan väreistä ja sitten jotakin 5x kombojakin voisi laittaa ehkä siihen ja tuota, se olisi sillä niinkö hyvä, että voitaisiin saada vihulta floatteja vaikka joltakin AQ87 niinkö semmoisilta käsiltä ja sitten tuota, luulen, että vihu ei tuu välttämättä niin kovin usseis reissaamaan tuota turnia, että sillai. Ja niin kuin, sitten se, musta tuntuu, että se pieni saisin myös puolta niitä pikkuvärejäkin. Tai niin kuin, jos meillä oli tässä vaikka joku 9 haivari, me lyömme pieni, sitten vihu maksaa, sitten riveri tulee vaikka joku blankko jätkä tai joku, niin me luulen, niin kuin, että sitten jos me vaikka tsekataan riveri, niin me luulen, että vihu kai niin kuin, hirveästi uskalla bluffata niillä tota,
tai niin, ei bluffata, kun niin valuutta esim. Jotakin akkavärjäkkää välttämättä. Niin sillä, että kuitenkin, että me periaatteessa voitaisiin hakea kaikilla täpöillä tsekreissä ja näin, niin me luulen, että niin aika moni sitten väriin huspatinsa tsekkaa sen riveri. Tai joo, ja. Varmaan sitten just tässä turnilla voisi lyödä isommin vaikka jonkun naulaväriin, mikä vaikka blokkaa kutosta, joku A8, A6 niin naulaväriin sillä, että sillä voisi niin kaksi kertaa lyödä isosti. Tuntuu, että se voisi olla ihan fine, ja ehkä sitten just jotakin 8-5-6-5 kombojakin voisi laittaa siihen isompaan rangin, mutta joo, ja sillä just tuntuu, että käytännössä ei varmaan ehkä hirveästi haluta tässä hakea check-reissua mille, että tuntuu, että se betti toimii paremmin tällä lailla. Katsotaas. Tällä lyötiin pienesti. Ja. Niin ja itse asiassa, mikä tuli vielä mieleen, vaikka esim. Tää meidänkin käsi, että en tiedä, että ehkä, en tiedä, voisiko tää olla joku GTO-checki käsi, että periaatteessa nyt kun blokataan S ja Kongia ja tota, niin 97 suoria, niin vähän fiilistä tämmönen käsi ehkä saattaisi olla niin GTO joku tsekki, mutta käytännössä ehkä tuntuu kuten betti niin sillä paremmalta. Mutta joo, betaatti ja vihu reissaa. Joo, joo, me luulin, että jos me lyön tuolla pienellä saisimella, niin vihu varmaan haluakin niin laittaa painetta just osilla täbökomboista tässä. Sillä, että niin, ja itse tuo, mikä on varmaan hyvä, että jos me lyömme pienesti tuon, niin varmaan just vihu, tai niin tosi monella vihulla tässä menee suuri osa niin täböistä suoraan reissuun, niin sitten sekin on näin sitten helpompi operoja niillä meidän väreillä, riverillä, jos vihu vaan maksaa, ja sitten niin sillä. Mutta joo, nyt kun vihu reissasi tuon turnin, niin me luulen, että sillä on just vaan niin täpöjä, ja varmaan jollain 5x-kompoilla on niin ihan hyvä vettää pillinä tuossa, että tuolla lailla. Mutta joo, siis mie tykkään tämän maksaa, että tässäkin nyt ollaan aika rangin käreissä ja niin blokataan ysillä väriin suoraan. Ja, niin kuin, en tiedä, tuossa icingin ehkä vähän kanssa haisee, mutta no. Joo, mutta maksettiin. Rivero, naula, toki tsekataan ja vihu tsekkaa perässä ja siellä oli kongit tuolla vitosella. Mennään tuon vihun reissua. Varmaan tuo kombo itse aika hyväkin vihun spotissa reissata. Niin kuin, että se ei blokkaa suoria, se ei blokkaa niin kuin värejäkään sillä. Että se voi, niin kuin, ja jos me sitä päätään turnilla laajasti, niin se varmasti saa tuohon niin kuin paljon foldeja ja tuolla lailla. Ja sitten just ehkä niinkö tuo riverikin mä olisin tykännyt painaa tuon vihunkään, että niinkö varmaan just sen 5x-kombotkin, jos käyttää niinkö vaikka niitä pillinä, niin aika usein se, ne osuu tuohon S5-senkin ja sillä niin tykkäsin varmaan painaa tuo riverinkin ja niinkö ehkä tuo vielä sillä lailla hyvää niinkö tää, kun se ei blokkaa vielä mitään kongiväriä ja akkaväriäkin, niin se voi just niitäkin koittaa saada pakkaa ja tuolla lailla, mutta joo, että ehkä tuo on just ihan jees. Komporeissaat turnilla ja sitten esim. Jos sulla olisi vaikka joku iso ruutu käsi, niin ehkä maksaa mieluummin ja sillä lailla, mutta joo, ja itse asiassa, jos vihu olisi painanut tuon river, niin varmaan tämän käsi itse asiassa olisi ollut aika hyvä painaa päälle, että niin kuin meillä voi olla kaikki värisuorat rangissa, meillä voi olla 8-8-6-6, niin 5-5, jos jotakin AA-kombiakin voi olla, ja niin kuin, vihulla harvemmin on mitään 8-8-6-6 sillä laittaa. Tai niin kuin, että osa on niin C-betti, ja niin kuin aika vitun nihkässä spotissa on sitten jollakin 8-5-6-5, ja S-5-lakin, ja blokata vielä S-5, niin olisi varmaan olla ihan jees pilli. Tai joo, eipä siinä. Ja joo, itse asiassa ehkä yksi vielä, mikä tuli mieleen kanssa, että jos me lyö vaikka pienesti tuo turni ja vihu maksaa, riveros vaikka joku, mikä voisi olla, kun nelonen tai seiska tai ysi, niin me luulette varmaan,
silloin voisi olla aika hyvä niin tsekata paljon just väreilläkin. Ja niin kuin, sitten me luulemme, että vihu voisi kääntää helpostikin niin kuin kaikkia käsiä pilliksi vaan siihen, että just nämä pillitkin olisi ollut niin just sen suoraan se kella, ja sitten se voisi niin kuin bluffaa siihen, että kaikki viisaksi kompot ja mitkä jättää pöjä ja sitten niin kuin kaikkea, niin se voi flouttaa just jollakin niin kuin just sillä on vaikka yksi pari ja sitten ruutublokki, niin luulen, että niin semmoisiin rivereihin sitten voitaisiin saada niitä pillejäkin vihut. Mutta joo, tuossa oli jotakin mietteitä sitä käästä ja muuta. Heittäkää kommentteja, jos on jotakin mielen päälle. Ja tosiaan en ole itsekään ihan varma, mutta niin kuin, tuommoisia ajatuksia mulla tuli näistä spoteista. Yes, ensi videon pari. Moro!